Moi kaikille, joita kiinnostaa työnantajakuvan kehittäminen. Tämän videon aiheena on toimiala-analyysi. Kun aletaan muodostamaan kokonaiskuvaa, että miltä työnantaja oikeasti näyttää eri toimijoiden silmin, niin monesti on helppo lähteä sieltä sisäisestä puolesta liikkeelle, eli mitä henkilöstö ajattelee. Kannattaa ehkä hakea vähän näkemystä myös ulkoisilta toimijoilta, esimerkiksi tulevilta työntekijöiltä, työnhakijoilta. Mutta näiden pohjalta olisi hyvä käydä myös sitten semmoinen objektiivinen toimialan analyysi läpi. Eli käytännössä kyse on siitä, että katsotaan koko toimialaa, katsotaan ketä siellä toimii, minkälaisia kilpailijoita on, millä tavalla ne erottuu toisistaan, mitä yksi lupaa, mitä toinen toteuttaa. Ja muodostaa semmoinen kunnollinen kuva siitä, että mikä se oman työnantajan asema on tässä kokonaisuudessa. Toimiala-analyysiä voidaan tehdä erilaisilla työvälineillä. Osa työstä voi olla datavetoista ja voi pohjautua ihan vaikka julkisista lähteistä saatavilla oleviin tietoihin. Monesti sitä kannattaa täydentää myös laadullisella puolella, eli käytännössä laitetaan eri verrokkifirmojen viestintää vierekkäin ja katsotaan, onko siellä erilaisia painotuksia ja kenties jotain samankaltaisuuksia. Kun pohditaan toimiala-analyysiä, niin sieltä nousee oikeastaan kolme ajatusta. Ensimmäinen on se, että analyysin perimmäisenä tarkoituksena on muodostaa mahdollisimman rehellinen ja objektiivinen kuva siitä toimintaympäristöstä, missä työnantaja toimii. Toinen ajatus on se, että monesti siihen objektiiviseen kuvaan on helppo päästä, jos hakee raameja ulkopuolisesta datasta, vaikka julkisista lähteistä kerätystä datasta. Kolmantena ajatuksena on se, että kun lähdetään vertailemaan toimialan eri toimijoita keskenään, niin se työ kannattaa monesti antaa ulkopuoliselle toimijalle, jolla ei ole ehkä samanlaisia ennakkoluuloja kuin vaikka itsellä saattaa olla koskien niitä kilpailijoita tai verrokkeja, kehen haluaa itseään verrata. Siinä oli muutamia ajatuksia toimiala-analyysistä. Kiitos ja mukavaa päivänjatkoa.